kaikki sai jouluruokaa. Riisipuuro on kanojen suurinta herkkua. Tervetuloa Jenkkimutsimaalle YouTube-kanavalle. Olen Laila Ulias. Tässä videossa näytetään, miten kaurista palotellaan ja tehdään riistaruokaa. Tervetuloa mukaan. Tarkoitus on leikata yksinkertaisesti kinkut ja fileet ja loppu jauhelihaksi. En ole vielä itse suorittanut metsästyskorttia, mutta ehkä joskus. Tällä hetkellä Antti hoitaa metsästyksen ja palottelun. Sisäfileet on kaurilla mitättömän pienet, mutta siinä on pitkän aikaa pulputtaa. Niin ja tässä nämä valmiit jauhelihat ja lihat ovat. Nyt päästään ruoan laittoon. Ai nyt menee. No niin, eli meillä on tässä tämmöinen kroppu, että me ollaan käytetty tätä. Tämä on tämmöinen sähköinen haudutuspata. Tämä on siinä mielessä tosi kätevä, koska tämä on aika turvallinen käyttää. Eli sä voit esimerkiksi aamulla laittaa sinne ruoan, vaikka joku pataruoka tai lihat tai jotain. Ja sitten iltapäivällä, kun tuut kotiin töistä, niin sitten se on jo valmiina. Mutta miehet oli ollut metällä nyt viikonloppuna ja saivat kauriin. Tässä on kaurin etulapaa ja vähän nikamia. Ajateltiin tehdä semmoista luulientä siitä. Tämä kroppotti tai tämmöinen hidas tämmöinen haudutuspata on siinä mielessä tosi kätevä,
koska siitä niin kuin riistalihasta tulee aina takuvarma mureeta. Tähän nyt laitetaan, tähän on laitettu mustapippuria. Ja laitan sitten semmoisen liemen, jossa on jonkun verran sitten suolaa, merisuolaa. Että ripottelen nyt tähän vähän suolaa, mutta sitten mä teen semmoisen liemen ja mä niin kuin ihan sitten maistan sit sitä lientä ja katson, että paljonko siinä on sitä ja sitten sitä suolaa. Sitten semmoinen yksi semmoinen vinkki, jos ei oikein tiedä, että minkälaista lientä tehdä, niin yksi semmoinen, mikä on silloin ilmeisesti semmoisia amerikkalaiset juuret, on semmoinen, että keittää kahvia ja laittaa siihen vähän suolaa sinne sekaan ja siitä tulee semmoinen tosi kiva ruskeanvärinen liemi, mutta tällä kertaa me ei nyt varmaan sitä kahvia laiteta, mutta laitetaan sitten vettä ja merisuolaa sinne. Tämä näkee, mitä eilen laitettiin nämä lihat sinne, tuosta tulee oikein höyryä. Tässä jää sitten paljon lientä tänne lihoitteen sekaan, niin mä oon laittanut siivillä läpi ja sitten laittanut pakasterasian, siitä tulee täydellistä keittopohjaa. Tänään tehdään ruoankaveriksi näitä Hasselbach-perunoita. Nämä on meidän oikeastaan lemppareita. Niin tulee kivasti makua, kun näihin ei viipaloida ihan läpi asti, mutta melkein tällä ei ohuesti. Ja sitten myöhemmin niihin levitellään tällaista valkosipuliöljyä ja sitten merisuolaa. Eli nyt tehdään seuraavaksi valkosipuliöljy. Tässä mä käytin nyt ihan tämmöistä maustamatonta öljyä. Eli tää on ihan rypsiöljyä tällä kertaa. Sitten meillä on Enäjärveltä sorsan tilalta saatu, tai olisiko se Harjun tila se varsinainen nimi, niin näitä valkosipuleita. Ja semmoinen yksi pikku vinkki. Näissä on sinänsä sen verran tuoreita, että näissä ei ole sitä semmoista kuivunutta semmoista kuorta, mutta jos sun valkosipula on kuori, niin helppo tapa saada se irti on tällä tavalla vähän murskata. Katsotaanpa, se ei tuosta taida ole. Sitten sen jälkeen voi vaan ihan pilkkoa aivan pieneksi. Sitten lisään tämän ja suolan tuonne tänne öljyn kanssa. Pistän se itse asiassa blenderin ja sen jälkeen laitan perunoita päälle. Eli mulla on tämmönen nyt tää öljy, jonka mä tein tuolla blenderissä ja nytten tarkoitus olisi laittaa näiden perunoiden päälle. Ja jotta saadaan se, että se tulee oikein kunnolle, näitä voi vähän avata näitä rakosia, niin saadaan vähän leviteltyä sitä öljyä vähän laajemmin. Ajatus olisi, että sitten kun menee sinne uuniin, niin nämä vähän levittäytyy. Hyvää makua. Tuo kivasti ruokaa vähän. Maku ja mukava tapa vähän vaihdella, miten perunoita laitetaan. Ja tässä meidän herkkuperunat nyt ovat. Ja annoskin oli superhyvää. Suosittelen kokeilemaan.